Tervepä terve! Paras kaveri tagi tehdään nyt. Miten ja missä me tavattiin? Katsussa? Onko se Katsussa? Joo, siellä oli se oli 2007. Mä liityin semmoseen joku kossiryhmä, toi Ouran High School Host Club kossiryhmä, mikä piti mennä esittämään jonnekin jotakin. Ja joo, siellä me eka kerran. OHS, HC. Joo. Ouran, joo, onko sä lukenut siitä? Ouran. Kun se vaihtui Death Note-ryhmäksi, niin mä olin vähän silleen, että meitä joo. Ja sit livenä, 2008 livekodissa. Siellä sitten livenä. Mä olin järjestettä silloin. Siinä vuonna. No, sit se on. Kuinka sä oot ärsyttänyt? Kun mä olin just semmonen kunnon Wii-apu, sellainen Naruto! Dattapaja! Ja sellainen kunnon vitsi. Onneksi me ei nähty kuin hetki. Jos ei oltais nähty enää ikinä sen jälkeen, että mä olisin kunnolla räjähtänyt siinä toimintaan. Joo, siellä tauttiin. Mikä on sun lempi muisto meistä yhdessä? Meistä yhdessä? Joo. Jos me mentiin Karjalaa. Ai niin mentiin. Mietitäänkö? Käytiin Karjalassa, se oli sellainen Joo, ihan okei. Okei, joo. Karjala ja kodit. Joo, koneet, joo. Ja musta on hirveän kiva mennä sunkaan niin vaikka Helsingissä. Mä en oikeesti tiedä. En osaa sanoa mitään. Mä kaikkein niinku lempi. Niin, kun on kaikkea. Joo, mä en osaa sanoa. On niin monta. Kuvailkaa toisianne yhdellä sanalla. Hauska. Hulvaton. Aika hyvä. Hulvaton. Jos mä yhdistän nämä kaksi, niin hulvattoman hauska. Sitä ehkä naamasta nää. Sitä ehkä nää on. Yksi sana. Liian monta sanaa. Kyllä sä voit sanoa sen yhden tärkeimmän. Paras. Mä yritän keksiä juttuja. Okei. Mukaansa tempaava. Joo, niin on kyllä. Mikä on, onks tää nyt tämmönen, mikä on sun unelmajobi, unelmatyö? Mun unelmatyö, sä haluat olla joku tietokonenörtti siellä jossain hommaa. Hyvät musat sen suojat. Hikilettyy. Sun unelma-ammatti. Mä oon aina ajatellut valokuvaaja. Mä en tiedä, onko sun unelma. Joo, se ei. Joku Valokuvaaja. sellainen Editoija. Joo, editoiminen, se on ehkä se. Se on kans, joo. Joku sellainen taiteellinen juttu. Joo, valokuvaaja tai editoija tai joku editoija. Mikä sua ärsyttää mussa? Mikä mua ärsyttää sussa? Joo. Ne jos ollaan silleen, että herätään aikaisin, sit meikäläinen nousee. Sit sä oot siellä ja tuun takas vessassa, sit sä vieläkin siellä vaan Pitää 10 ylhäällä, niin meikä herättää toista. Mut sulla on paljon vaikeampaa yksin. Sulka on paljon helpompi. Mulla oli just toisinpäin. Helpompi yksin. Ja mulla on helpompi niinku yksin meni niin okei pitää herätä se, että no ei mitään ongelmaa. No sit kun siinä on toinen vieressä, se toinen niin oikein, että mulla vois olla, tää vois olla mun juttu myös. Ja mäkin voisin itse olla unessa. Ja sit tulee semmonen, no ehkä mä hetkeksi ei puhuta silmiin. Ja sitten tämmöinen 2 tuntia myöhemmin herää sieltä. No ihan ensimmäinen juttu, mikä mulla tuli mieleen. Mä en tiedä, onko siihen tietysti semmonen niinku hermoerauspeli. Ehkä harvemmin, joskus. Se, että sä menet peiliin eteen. Hirveen tonkke! Meikäläinen! Tää vatsa tulee. Joo. Semmonen. Jos me voitais mennä johonkin yhdessä, mihin tahansa, niin mihin me mentäis? Ja miksi? Me mentäis
Me mentäis varmaan Lontooseen ainakin. Juu. Ja sit me mentäis käymään Japanissa jossain mistä, kun me ollaan aina silleen. Se on niin hyviä ruokia, vitsi mä olisin maistanut sitä karkkeja, joo, kaikki erilaiset. Suomessa on niin leivinvalikoimat. Tälleen, niin sinne me mentäis vitsi, me lihottaisin niin paljon. Ja sinne niin kuluisi niin paljon rahaa kaikkea fanikamaa. Toinen, missä mä haluan vielä käydä sun kanssa, Saksa. Totta, Saksa. Ja Australia. Ai. Lempi. Inside vitsi. Mä en tiedä, onko kukaan nähnyt. Todennäköisesti on. Tumbissa. On sellainen jostain lastenkirjasta. Brown Bear. Ja sit siinä on sen alle on tosi raus tälleen, mitä nyt on. Joku kysyy siltä, Brown Bear, what do you see? Ja sit se on tällä yhtäkkiä se on ihan sairaan, sit se on sellainen OON! En mä tiedä sanotaanko se on sellainen OON. Mä sit ruvettiin sanoa se silleen OON! Et se ois pelottavaa. Mä ollaan aina silleen yhtäkkiä OON! Mitä mä voisin sanoa? No. Mummojutut, ai. Mitäs mä nyt tänään? Suokeli! Suokeli! Nyt ei mennyt ihan putkeen tää päivä! Ei mennyt Joo. Kummalla kestää kauemmin valmistautua aamulla? Sulla. Mut miksi? Miksi mun kestää? Koska mä nousen niin hitaasti. Ja jos sä nousit niin hitaasti, sä laitat sun tukkaa tosi paljon, kun mä oon silleen niinku... Hapatuudesta. Ja sit jos sä laitat sun kulmat, niin sä oot... Mä vaan... Onks tää saman näköistä nää kulmat? Mä katson tosi paljon tohon kulmaan, mulla vaan Tohon. Ei mitään. Joo. Sori, että mä tuijotan tätä. Musta on vaan kiva kattoo itteen. Mutkin. Mä katson välillä mun ryhtiin. Nyt mä en ole pelleillä. Joo, mulla kestää kauemmin, koska mä rupean säätään. Lempi vuoden aika. Kevät? Mulla. Niin. Onko? No joo, sekin. Kesä? Ja kesä. Kesä? Tai Mä ajattelin, että mä en sano kesää, koska silloin on hirveästi amppareita ja saatana sellainen. No niin. Mä tykkään niinku kevään. Aina tuon lämmin. Ampparit ei vielä herännyt. Ja syksy. Ampparit poissa. Mulla tulee aika mieleen sun syksy. Joo, nyt joskus. Syssy. Sellainen alkutalvi jotenkin kiva. Joo. Ei mulla mitään niinku talveakaan vastaan. Ei mullakaan. Mä vaan innostan, jos varpaat jäätyy. Syksy. Kevät. Joo. Lempi biisi. Sun lempibiisi. Niin. Mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, mä en tiedä sitä. Joo. Harvoin puhutaan siitä. Joskus harvoin tulee yhtäkkiä, mikä on sun lempibiisi tällä hetkellä? Niinpä. Ei niinku, ei hirveän Nyt ei oo puhuttu siitä. Joku Fall Out Boy, Varmaan joo. joku Centuries tai... Joo. Mä en tiedä, onko jotain joku uusi vai niinku... Joo, mä puhun niin kauan, niin mulla on ehkä 2. Mä sanon... Mä sanon sen Jova. Jova-perä. Joo, se on toinen. Joo. Jovapedan toinen opening. Hitsi! On 2 vaihtoehtoa, jompikumpi on. No tullut. Se Niko toksista mua. Toinen. Niin, toinen. Joo, toinen. Toinen on... Joo. Se on! Unravel by TK. Onko se TK? Joo. Millaista on olla paras kaveri sellaisen kanssa, joka on obsessoitunut YouTubeen? Mä en tiedä. En mäkään. Sä et varmaan obsessoitunut. En. En mäkään. Outo kysymys. On. Korot vai... Ei korot. Ei korot. Ei korot. Housut vai meko? Joo. Joo. Onko tuo meko? Housut. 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 Lempi eläin. Onko
Hassun kettu. Joo! Peura tai avioliitto. Joo. Aika hyvin. Eikä näin. Eikä nähdä. Jos sun talo palais ja sun koko elämä, perhe selviäis, niin mitä sä ottaisit mukaan talosta ja miksi? No jos siis lemmikit kuuluu perheeseen, Joo. oletettavastikin, niin sä ottaisit varmaan sun läppärin. Joo. Ottaisit. Ottaisin vain. Kova löytö. Otan vaan. Se on kaikki. Ainakin tällä hetkellä sit olisi Niin, myös vielä ottaisit joku pehmolelun. kaikki mitä mä oon saanut sulta mukaan. Suija! Nyt pitäis tulla sieltä, että oikeesti kuuletko? Joo, ehkä... Joo, kova löytö. Joo. Sä ottaisit mukaan vai? Joo, todennäköisesti joo. Komedia, kauhu vai chick flick? Kauhu, joo. Kauhu. Joo, no. Joo, kauhu. Kun meillä on sama monesti, mä vastaan niin omasta puolestani. Joo. Kauhu, joo. Ai, piti vastaa sun puolesta. Kauhu, joo. Blackberry vai iPhone? iPhone, mulla ei ole minkäännäköistä kokemusta Blackberrystä. Ei mullakaan. Mä kuulen, että se on tosi hyvä puhelin. Mä en tiedä mitään. Mä en tiedä mitään Blackberrystä, enkä kyllä. iPhoneissa mulla on vaan se käsitys, kun mä painan viesteistä, mitä päästä. Lempielokuva. Mikä sun lempielokuva on? Evil Dead. Mä en tiedä, mikä sun lempielokuva on. Mä en tiedä sitä itsekään. Tai siinä on hirveän monta vaihtoehtoa. Pölveli seinän ruusuna. Joo, esimerkiksi. Mites tuosta? Eipä. Avatar. Mä en tiedä sun. Mun tuli yksi mieleen, mutta mitä jos tulee vielä? No, Se on tuossa Revolutionary Road. joo. Se ainakin. Sitten Brave. Disney Brave siis. Ja Inception. Mikä on jotain outoa, mitä mä syön? Syöt? Tän outoa. Mä en tiedä, syöt mitään outoa. Mulla ei tuu mitään outoa mieleen, mitä mä syön. En mä tiedä. Syöt sä pienen perunanluosia ketsup? Joo. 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 Mäkin Ja riisinkaa, perunankaa, ihan kaikkea mä otan ketsuppia. Onks meillä mitään yhteistä? Mitä? Onks meillä mitään yhteistä? Ei. Ei, mä en tiedä miksi me tunnetaan. No joo. Tai me ollaan sellainen vähän samalla lailla hulluja. Ei hulluja silleen, vitsi mä oon hullu vaan silleen. Oikeesti Se on sekaisin. oikeesti hulluja. Varsinkin silloin kun me ollaan äänekkäitä. Niin. Miten tuolla tapahtuu? Niinpä! Suokeli! Sarjat ja... Sarjat ja kauhu. Niin, aika lailla samanlaista kauhusta kyllä. Tästä on kasvanut semmosia tietynlaisia symbioosia toisen ihmisen kanssa, kun on tuntenut kauan. Et käy niinku vaan... Musiikki on vähän samanlaista. Kuuntelee ja... Mikä on mun lempi TV-sarja? Kuule, mä lähtisin tästä niinku ihan veikkauslinjalle. Olisiko se niinku American Horror Story? Sitten tuli. Jos siihen näyteltyy puhutaan. Niin. Joo. Mä oon vähän enemmän kattonut näitä sarjoja, mutta on vähän vaikea sanoa. Mä voisin veikkaa sitä. Joo, American Horror Story se on niinku ihan varmaan niinku ykkösen siinä. Nukunko mä? Kaapin ovet auki vai kiinni? Kiinni. Kiinni. Joo. Niin sekin. Mäkin. Samoin ovi. Joo. Se on piti vielä sanoa, että se on creepy, jos on noin auki. Niinpä. Varsinkin Miksi jättää auki? Niinpä. Onko se semmoinen laiska, että niinku otan vaatteet on vähän tosta tolleen ja se menee kunnolla kiinni. Ja sit sua ei haittaa se. Eiks pelkää vaan niinku... Et sä pelkää niitä kummituksia, mitä sulla on siellä kaapissa. Mikä on pet peeve? Niinku... Semmoinen, mikä sua ärsyttää. Mikä on mun suuri semmonen, mikä mä ärsyttää? Pet peeve.
Mä en tiedä. Mä en niinku itekään ymmärrä opettajia. Mä en tässä sanottu. No mulla onkin maiskuttaminen. Ihmiset maiskuttaa semmosia. Ja sit samoin se, että jos joku on semmonen tosi niinku päällekäyvä. Et puhuu päälle niinku siinä yhdellä videolla. Se tyyppi. Et se hokee, se ohjaa omaa juttua, kun joku ei reagoi siihen. Sua ei kiinnosta. Mä olisin silleen, että... Mieti, kun tuo peura lähtis tosta niinku juokseen ja sit me oltais tälleen. Niin. Niin mieti oikeesti, kun tuo peura lähtis juoksemaan. Mieti, kun siinä hyppää lähtis tonne mäkeen. Mut mieti oikeesti, kun tuo peura lähtis juoksemaan tonne mäkeen. Semmonen on. Puhuu päälle paljon. Tulee niinku semmonen, katsoa hiljaa. Niin. Katsonko minä vielä piirrettyjä? Kyllä. Niin katso. Katsotko sinä? Katso. Kyllä. Mikä on mun lempiruoka? Sulla on lempiruoka. Mikä sun lempiruoka on? Joku... Tai... Hankosusi. No hankosusit joo. Sitten. Mikä? Eka työ mun grillitty saamme. Joo, hanko on hyvä. Sitten muista sen nimen. Kalakeitto. Totta. Mun iskän tekemä kalakeitto on Totta. tosi... Mulla on nyt vähän. Joo, iskän tekemä kalakeitto, niinpä. No minä! Joo, ei nyt oo muuta. Okei, se oli siinä vai? Joo. Haluatko lisää tällä vielä? 50 grammaa. Joo. Siinä oli meidän. Ole! Jos katsoit. Kiva. Joo, ja minä olen Allu. Minä olen Soija. Että moikka vaan! Hei hei!